No niin, Arto Pori Konekeskukselta moro. Meillä olisi hei tämmöstä puutarhameininkiä. Vähän nyt mä ajattelin tehdä pienen esittelyvideo. Meillä on Kressi-tuotteet tullut myyntiin. Meillä löytyy tämmöstä yhden käden oksasahaa. Ja sitten löytyisi tämmöstä oksaleikkuria. Ja meillä on nyt tarjousta, että tämmönen paketti yhdellä 2 ampeeritunnin akulla, laturilla, tosiaan saha ja leikkuri, niin 250 €. Sitten jos haluaa vaan pelkän oksasahan, akun ja laturin, niin tää olisi 160 €. Sitten taas tämä setti tässä, että jos haluaa vaan tämmöisen setin, niin tääkin on sitten vaan 160 €. Mutta yhteensä tää koko touhu tosiaan 250 €. 2 ampeeritunnin akku kuuluu tähän hintaan. Meiltä löytyy myös hyllystä sit 8 ampeeritunnin akkuu järeempää. Mutta se mitä tässä nyt pikkasen on testailtu, niin varsin hyvin pääsee tää 2 ampeeritunnin liikenteeseen. Mä ajattelin nyt vähän pikkasen, katsotaan jos löytyy meitä tai oksatynkää tai risua täältä pihasta sen verran, että saataisiin hiukan malliksi demonstroitua, että millainen nämä vörkkii. Mutta tosi hyvä saksalainen merkki ja tosiaan löytyy meiltä nyt ja myymälästä. Mutta katsotaan videoa lisää vähän tähän sitten tai testiin sun muuta. Niin. No niin, nyt saavuttiin tän metsikköön. Testataan ensin tätä oksaleikkuria. Siinä on heti tietysti testattiin ensimmäiseksi, että millaisen leikkaa teräsvajeri ja hyvinhän se leikkaa. Pieni lovi tuli, mutta siinähän ei tietysti mitään haittaa. Mutta katsotaan, lähdetään tästä vetää ihan tämmönen snadioksa. Noin. Tässä täytyy hiukan painaa, että tää on tämmönen turvaliipasi ja sitten vihreä valo tosiaan. Se aika hyvin tottelee. Otetaan vähän paksumpaa. Se lähtee aika hienosti. Sanotaanko, että on tehokas. Erittäin tehokas. Ja tää ei paljon akkuu kuluta. Tää vehje, että täällä pikkuakullakin vetelee kyllä tosi pitkää. Tää on jo niin paksu tosta kohtaa, että se ei tahdo mennä läpi, niin sitä täytyy vähän oikeasti painaa sitten tohon päikin. Mut ihan niin paksu kun tohon väliin menee, niin kyllä se sen leikkaa. Erittäin jees. Mä ainakin uskon, että monessa paikkaa voisi olla niinku erittäin käyttökelpoinen vehje. No. Nyt ei ehkä enempää uskaa tai vaimo suuttuu, kun mä perkaan kaikki meidän puskat täältä takaa. Mut hei, mun mielestä ihan tosi. Ja erittäin laadukkaa tuntune käteen. Ja en mä nyt tiedä. Mun mielestä varmasti, jos ajattelee taku ja laturin kanssa tää vehje 160, niin ihan varmasti haukkuu hintaset. No niin, tässä on sitten tosiaan tää yhden käden oksasaha. Täällä on myös tässä versiossa, tässä on pieni öljysäiliö tossa noin teräketjuöljyllä. Ja tällä puolella saa sitten posken auki ja kun täytyy vaihtaa ketjua tai kiristää, niin sitten tosta saa höllättyä. Näissähän on sitten semmonen, että täytyy joko tältä puolelta tai tästä peukalolla niin painaa, että tämän liipasimen saa painettua alas. Se on semmonen turvajuttu. Mutta tosiaan ihan napakasti löytyy ketjunopeuttakin ja katsotaan millainen tämmönen vähän pienempi oksa menee. Se menee ihan nätisti.
Enkä juurikaan painanut. Tietysti nyt on ihan uusi terä tässä, mutta tosi hyvä tuntuna tääkin. Ja köykänen. Ja erittäin hyvä käteen. Joo, kokeillaan vielä tämmöiseen. Mulla on tässä tämmönen koivukkolapi. Kuivaa koivuklapia. Tämmönen normiklapi, että mitä millaiset toho puree. Joo, aika hyvin meni.